Makuupussi, check. Tyyny, check. Persialainen matto, check. Makuualusta, check. Lämpöpatteri, check. Miniläppäri, check. 40 metrin jatkojohto, check. Uimahousut, check. On sadeasu, check. Renkaiden vaihtoasu, check. Palonsammutusvarustus, check. Eihän tässä muuta. Nyt meinaan tapahtuu semmonen operaatio. Ennen kaikkea kiitoksia. Kiitoksia kaikille lahjoittaneille, että näin tämä homma tässä ja matka edistyy, että ilman teidän taustatukea ei olisi Marko Vanhanen päässyt irrottelemaan näin kesälomilla, että oikein paljon kiitoksia. Ja nyt mä sitten lähden Turkuun tässä näin juhannusta viettämään Turkuun. Ja siellä Aurajoen rannallahan sitten Marko pojan voi tavata. Toivottavasti tulee paljon muitakin tubettajia Turkuun juhannuksena, että ei kannata kosteissa metsissä nyt viettää aikojaan, kun voi viettää Turussa, joka oli Suomen pääkaupunki 1912 vuoteen saakka, kunnes sitten tapahtui tämä Turun, vai oliko se 1812, niin se taisi olla. Joo, 1812han se tapahtui, se Turun suuri palo. Ja silloin Turku menetti tämän pääkaupunki asemansa Suomen tasavallassa. Vai oliko silloin keisarikunta, kun täällä oltiin silloin, mutta menee ja tiedä. Mutta mihinkä sitten juhannuksen jälkeen, mihin kannattaa liittyä? Pitäisikö hankkia Englannin kansalaisuus vai mikä tässä olisi meininkinä? Tulevista ei tiedä. Leo Meller ennusti, että tänä vuonna tulee se suuri kansainvälinen rahauudistussysteemi, että otsaa pitää ottaa otsaa ja käteen, ja kun Saksa luhistuu, sitten Saksan talous luhistuu, niin amerikkalaisilla on enää 2 viikkoa aikaa sitten käydä hakemassa rahat pankista. Sitten ei enää käteistä valuuttaa enää käytetäkään, kun ei me saada minkäännäköistä yhteistoimintaa. Että oravan nahkakauppaahan se täytyy siirtyä, että mitä minäkin olen tässä omalla kanavallani jo vuosia neuvonut, että kuinka roskiksista löytyy hyvää käyttökelpoista kamaa ja siitä voi sitten vaihdannaistaloutta käydä. Mutta nyt juhannuksen viettoon. Se olisi ihan kiva, että olisi vaikka vaan säkkivaate päällä ja sen kanssa mentäisi tuolla. Ei mitään ransitteja tai tällaisia, mutta kun on jo niin raihnas, ettei jaksa sieltä Suolahden perukoilta polkupyörällä ajella Turkuun ihmisiä tapaamaan, niin täytyy mennä näillä saastuttavilla tulevaisuuden nuorisolta pilaavilta keksinnöiltä. Että kyllä tänne mahtuisi. Kyllä mulla petipaikko jo on, että 2 mahtuu tähän lattialle oikein hyviä. Voidaan semmoiset vankilamaiset hyllyt rakentaa tonne vielä, että mahtuu vaikka hätätilassa 6 ihmistä tässä päällekkäin makaamaan. Että, mutta ei seura kelpaa, niin se on mentävä katsomaan, jos turkulaiset, sehän oli muutama vuosi sitten Turku, Suomen ja Euroopan vissiin kulttuuripääkaupunki, niin kyllä siellä täytyy olla paljon viksua porukkaa, niin mäkin lähden sinne päin. Että näihin kuviin ja näihin saarnoihin, että toivottavasti mä en petä fanejani, että mä pääsen sinne Turkuun. Että nyt näyttää hyvältä, että pitäisi olla kaikki mahdollisuudet ja edellytykset. Tarkistettu on kaikki. Ai niin, siinä on toinenkin jauhoissa sammutin, mutta 2000, milloinhan liian tarkistettu, että ikää sillä jo on. Ja kamera-akku täytyy ladata, että voi sitten Turusta myös jotakin kuvailla.